että jos tuossa mulla olisi vaikka niin tiiliseiniä nämä. No, pakkohan sinne yksi ovi on nyt laittaa vähintään noihin tiloihin, että sinne pääsee kulkemaan. Laitan ovet leijerin, tai oikeastaan laitan ton väliseinä ääriviivaleijerille ensiksi tämmöiset pienet viivanpätkät. Tosta vaikka, ja sitten 900 ovi, jos olisi niin vaikka 920, niin tosta. Ei se osu siihen. Nyt osu ja tohon ja esk ja trimmi, enter ja noin, ja sitten layeriksi ovet ja insertti ja pohja ovi. Ja toi tuli sopivasti päin ja ok. Ja tuohon kohtaan ja sitten klikkaa ja venytän sen tonne. Niin siinä mulla on nyt yksi ovi saatu sitten tohon tilaan ja samalla lailla olisi saanut tänne toiseen. Joudun varmaan tekemään semmoisenkin layerin kuin VS Smooth. Ja nyt kun väliseinässä saattaa sitten olla myöskin rastereita ja muuta materiaalimerkkejä, niin 018 ja tolle leijerille taas tiiltä, niin pistän hatch ja lista, ja ihan pohjimmaisena hatch-listassa löytyy user-niminen. Tää on tämmönen kätevä viivarasteri, tää user nimittäin. Kun klikkaan tohon, niin sitten saan tästä, että monenko millin välein viivoja, niin 40 millin välein. Ja sitten tosta saan, että mihin kulmaan, niin vaikka 45 asteen kulma. Eli tää tarkoittaa sitä, että 45 astetta ja viivojen välimatka 40 milliä toisistaan, niin se on nyt semmonen rasteri. Ja nyt kun toi mittajana on tuossa näkyvissä, niin joo, ei se näköjään haittaa, se meni kuitenkin tuonne. Tohon huoneeseen nyt jäi ovi tekemättä, että vähän huonosti meni. Esk. Ja tämmönen, että nämä numerot menee näiden mittaviivojen kanssa päällekkäin, niin silloin kannattaa tuota numerossa olevaa kahvaa käyttäen pikkasen korjata, että toi on paremmin luettavissa toi numero, ettei se ole ihan ton viivan päällä. Samat, jos tänne tarvii jotain eristettä, niin insertti ja sitten se pehmeä eriste oli kätevä laittaa tosta, ja vaikka pistäisinkin tohon kohtaan ja klikkaan, niin nyt kun väännän tosta ton tonne ja tuon pistän tuohon, niin sitten esk sain tohon pehmeitä eristemerkkiä tuonne. Eli saadaan täydennettyä ne seinät tällä tapaa. Sitten sinne pitäisi kiinteitä kalusteita omalle leijerilleensä piirtää ja jotain kuistijuttuja tänne omalle leijerilleensä, ja sitten teksteille pitäisi tehdä oma leijeri, ja esim. Tällä single-line-tekstillä kävisi sitten kirjoittelemassa tänne tekstejä. Korkeus 3, kulma 0 ja toi voi olla vaikka OH, nyt se meni väärälle leijerille, mutta tossa olisi vaikka sitten MH, ja kun painaa enteriä, niin vaihtuu rivi, mutta uudestaan painaa enteriä, niin siihen se sitten lopahti tekstin lisääminen. Eli siihen tulisi vielä kaiken näköisiä lisäyksiä, mutta tästä nyt vähän pääsee kärrylle, kuinka tämmöistä pohjakuvaa yleensäkin tehdään.